Tervetuloa Opetus-TV-videon pariin. Tämä videon aiheena on kulonpuolittajan lause, joka liittyy kaikkiin kolmioihin. Meillä on tässä kuvassa kolmio ja sille AD-jana, joka puolittaa huippukulman. Ja kulonpuolittajan lause liittyy tämän puolitetun kulman vastaisen sivun osien pituuksien suhteeseen verrattuna X- ja Y-sivujen pituuteen. Ja tässä meillä laskut näkyvissä, eli puolitetun kulman vastainen sivu, sen osat A1 ja A2 jaettuna keskenään oikealla ylhäällä, ja sitten X ja Y jaettuna keskenään. Ja huomata, että vaikka kolmio liikutellaan, kolmion mittasuhteita muutetaan, niin noiden jakolaskujen tulokset ei muutu miksikään. Eli havaita, että puolitettua kulmaa vastapäätä oleva sivu jakautuu samassa suhteessa kuin sivut X ja Y. Täysin riippumatta tämän kolmion muodosta. Eli siis A1 jaettuna A2 on yhtä suuri kuin X jaettuna Y. Me tehdään tästä esimerkki. Ratkaise X annetusta kolmiosta. Oranssijana on kulmanpuolittajajana huippukulmalle, joka on merkitty vihreällä. Siellä on kaksi pikkuväkärää molemmissa osissa, jotka osoittaa, että nämä osat on keskenään yhtä suuria. Ja saadaan siis sitä äskeistä A1 vastaava osa punainen X ja A2 vastaava osa 7. Niiden jakolasku on yhtä suuri kuin 5 jaettuna 2X plus 3. Ja kerrotaan ristiin. Eli ristiin kertominen tarkoittaa, että oikeastaan kerrotaan molemmilla nimittäjillä erikseen. Saadaan yhtälö 2X toiseen plus 3X on 7 kertaa 5. Eli siitä yhteensä 2x toiseen plus 3x miinus 35 on 0. Ja hyödyntään sitten toisen asteen yhtälön ratkaisukaavaa. Kirjoitellaan siihen luvut. Ja saadaan lopulta, että joko x on 7 kahdesosaa, eli 3,5, tai miinus 5, mutta koska kolmion sivun pituus ei voi olla negatiivinen, niin jätetään se negatiivinen ratkaisu huomiotta. No vielä toinen esimerkki. Miten konstruoitaisiin tämmöinen kolmio, jossa on tietyn mittaiset sivut GeoGebralla? Luodaan ensin tuon vitosen mittainen jana. Ja sen jälkeen etsitään kaikki pisteet, jotka on etäisyydellä 2x plus 3 tuosta pisteestä B. Ja jos x on 3,5, niin 2x plus 3 on yhteensä 10. Vastaavasti sitten tuolta A-pisteestä 10,5 päässä olevat pisteet. Eli ympyröitä käyttämällä saadaan lopulta kahden ympyrän leikkauspisteenä juurikin se haluttu piste C, jonka avulla sitten saadaan just täsmälleen tuommoinen kolmio, kuin meillä tuossa vasemmalla kuvassa oli. Ja jos siihen piirrellään vielä kulmanpuolittaja, laittaa sinne vähän tekstiselitystä, niin saadaan näkyviin nuo sivujen pituudet, eli janan tai korjaan tuon puolitettua kulmaa vastapäätä olevan sivun osien pituudet. Eli AD on 3,5 ja DC on vastaavasti 7. Näin. Juuri niin kuin alun perin lähtötilanne olikin.